Täällä salissa on varmaan sellaisia ihmisiä, jotka on tosi hyviä pelaamaan. Pelaamaan ehkä lautapelejä tai sitten tietokoneella pelejä tai joukkuepelejä. Mutta sitten mä tiedän, että täällä on myös sellaisia, jotka on tosi taitavia ratkomaan esimerkiksi matemaattisia ongelmia ja tykkää numeroiden kanssa toimimisesta. Sitten voi olla niitä, jotka on hyviä puhumaan tai kirjoittamaan, eli toimimaan kielen kanssa. Jokainen ihminen on luonteeltaan omanlaisensa. Jokainen ihminen myös oppii eri tavalla ja on taitava eri asioissa. Yksi oppii parhaiten tekemällä, toinen kirjoittamalla tai puhumalla ja kolmas ehkä sen kuvan kautta, kuvaamalla ja piirtämällä. Tulevaisuuden koulussa ei tehdä yhtä paljon enää sitä, että kaikki oppilaat tekee samoja asioita samaan aikaan. Vaan tulevaisuuden koulussa on jonkinlainen avustajarobotti, joka auttaa oppilasta tekemään juuri niitä itselle sopivia asioita ja kehittämään niitä asioita, missä on itse hyvä. Vuonna 2030 jokaisella oppilaalla on oma henkilökohtainen avustajarobotti, joka auttaa oppimaan sillä tavalla, mikä on itselle hyvä tapa oppia, ja painottamaan niitä asioita, joissa on jo taitava ja joissa haluaa kehittyä lisää.